No niin, nyt ollaan taas Awakeningin ihmeessä maailmassa ja... Joo, tää pitää aina aloittaa tälleen melkein virallisesti, kun tää menee YouTuben puolelle, joten morpoja sinnekin ja tuota, streamin puolelle myös, että tuota, heipä hei, siellä jotkut kyseli, että kauan mä oon striimannut. No, on mä nyt vissiin 20 minuuttia, joista me ollaan nyt pelattu tää about 10 sekuntia, joten... Tervepä terve, ja silleen näin pois päin. Ihmeteltiin, minkä takia tuo mun striimi-ilmoitusvideo ei mennyt jostain syystä mitenkään jengin subscriber-bokseihin. Mutta nyt se ilmeisesti meni. Ja odoteltiin, että jengi ilmestyy paikalle, niin kuunneltiin jotain musakkia samaan aikaan. Heti kun mä sanon moropoja, niin Mikke ilmestyy. Mä en tiedä, pitäisikö niinku kutsua Illuminati. Tai no Illuminati varmaan tuon homman hoitikin sen puoleen. Että tuota... Otetaas tosta Steelaan se haltuu. Ja okei, tuolla on... Minkä vitsakin mulla ottaa mendejä näillä? Joo. Kato nyt about kondikseen äänen. Lähetään tykittää tuota seuraavaa tehtävää. Mä en muista, että me ollaan jo näin pitkällä tässä pelissä. Me on chapter 18. On vissi tämä, mikä meillä alkaa nyt seuraavaksi. Ja tässä tota, niin on sitten tänään vissiin 10 chapterin jäljellä. Ja tänään mennään ainakin 2. Se on se tavoite. Totta. Eiköhän varmistetaan vielä, että nämä on sitten hyviä ennen kuin mennään tonne tehtävään, mutta tuota... Tallennetaan nyt saman tien ennen kuin kuollaan. Ja mennään seuraavaan tehtävään. Joo, chapter 18. Sibling Blades. Se meni tosi hyvin. Sibling Blades. Now. Turclock, only met. So off. Jepa. Eli viime kerralla me valloitettiin se yksi noitten right. Valhartin komentajien linnoituksista ja sitten osa noista Sajurin niistä rebel-tyypeistä menikin sinne Valhartin puolelle, joten nyt meillä on entistä vähemmän liittolaisia, ja nyt me mennään jostain syystä tulivuoreen. Jes. Katsotaan. Joo. Eli me mennään nyt taistelemaan Sajurin veljeä vastaan, joka on Valhartin puolella, joten nyt jo niin kuin Sibling Blades, niin kuin chapterin toi nimikin kertoi, niin täällä saattaa käydä nyt vähän huonosti. Okei. Okay. Näin. Näytetään vähän Pepsiin. Niin Valmo oli tän paikan nimi. No mitä sä ajattelet tuota? I see. Joo. Fai. All right. Right. Eli me nyt vissiin mennään tappelemaan tonne tulivuoren sisälle. Kuulostaa ihan saatanan epäturvalliselta, mutta koska tää on japsirope, niin se on ihan fine. Ja tosi monessa Fire Emblemissä on aina tämmönen laava kautta tuli chapteri. Että ei tää eka kertaa, kun mennään kikkailemaan tänne vähän kummin paikkoihin. Ja nyt varmistetaan vielä, itseasiassa meillä on nyt yhtä hahmoa me ei saada mukaan. Joten yritetään katsoa, että kuka on paras leveli siinä tällä hetkellä. Tarja on level 4. Ja nää on siis, nyt jos et viime kertaa katsonut, niin sen takia näillä on pienet levelit, koska suurin osa näistä kautta kaikki on nyt seuraavassa klassissa, mutta esimerkiksi Virion oli ennen archeri ja nyt se on sniperi. Ja silloin levelit resettaantuu takaisin ykköseen, kun sen klassin vaihtaa, niin sen takia. Mitenhän me tota niin, katsotaan nopeasti tällainen. Gaius ei ole vielä kenenkään kanssa paritettu. Sama juttu Tarjalla ja Libralla. Näitä on, eikä Virion oikein, näitä menee kyllä yhtään tasan. Meillä pitäisi olla niin kuin yksi naishahmo lisää, mutta nyt sitten ei me niitä kaikille sitten hoideta. Sumia oli vielä 2, joten sen mä haluan kyllä mukaan. Joten otetaan vaikka nytten, otetaan Libra nyt tähän tehtävän pois, koska
koska se on level 7, mut. Joo, laitetaan se nyt taas pois ensin, niin niin väliä, kuka siitä otetaan pois. Laitetaan vielä noi kellon paras liikkumisrange tonne perälle. Ja katsotaan, missä on tuo lähimmä. Täällä on aika monta chestiä, joten Gaius tulee olla aika tärkeä osassa tässä tehtävässä. Katsotaan, joo. Ja oliko mulla mahdollisuus laittaa Lissalle staffi, jolla pystyy teleporttaamaan tiimiläisen? Katsotaan, Riskuella pystyy ottamaan sen takaisin. En mä sitä nyt tarvi. Kyllä mä saan hoidettua tämän. Kun mä ajattelin, että yksi vaihtoehto, että mä menen ensin tänne toiselle puolelle ja sitten teleportataan kai just tonne toiseen päätyyn. Mut kyllä mä uskon, että tää hoituu ilman semmostakin kikkailua. Ja nyt kun talletetaan, pistää homma tuulille. On mä vähän kattonut sitä Black and White animea, mutta ei se ollut kovin kummonen. Se oli aluks parempi, kunnes se meni takas siihen samaan hölmöilyyn, mitä se on aina. Ja siinä tota, niin näkyy nyt toi Sayurin veli, elikkä Yennefei. Tätä tulee tää kunnon mörkö kikkailemaan. Mä et vituttaa, kun pitää tapella siskoa vastaan. Ei helvetti. Jaha. Iso perhe, koko armeija on sinun puolella, joten voit ihan hyvin tappaa siskon. Joo, kyllä, tämä logiikka on aivan pettämätön. Sitten tässä näkyykin tämän tehtävän mekaniikka, eli tämä alue sortuu tolleen pikkuhiljaa. Ja jos jää tolle alueelle, mikä sortuu tonne laavaan, niin siitä ottaa aika paljon damagea. Mä en muista, oliko se jotain 10, vaikka se on peräti 20 damagea. Mutta joka tapauksessa siitä ottaa damagea ja sitten pitääkin juosta pois, jos sinne päättää itsensä huljauttaa sinne sekaan juhlimaan. Ja mä merkkasin nyt vielä noin kaikki, kellä on noin hyvät aseet lentäviin junitteihin vastaan. Ei niitä ollutkaan kuin 2 tässä tehtävässä. Mä muistan, että olisi ollut enemmän. Mutta tuota, ei sinne mitään. Hypätään tohon kyytiin. Ja me voitais melkein Lissalla mennä tohon noin, niin saadaan Longullekin vähän supportteja. Niin no Lissakin osais kyllä tapella. Tuolla on Silver Axe. Kyllä mä tätä vastaan tappelen mieluummin miakalla. Okei, se tekee aika paljon damagea, jos se osuu. Mut se ei osu. Ai, heittääkö tuota hyvälle? Tämä häiritsee itteeni, kun tää mun tuuletin pyörii tossa taustalla. Siitä kuuluu tommoista outoa ininää, kun se on jo aika vanha tuuletin. Niin se alkaa menee varmaan pikkuhiljaa paskaksi. Sit kuuluu tommoinen yhtäkkiä aina väliin, mut jaha, selvä. No niin, katsotaan sitten. Panne ja Vaike voi mennä tiimissä. Niin vittu, mä en ois kyllä tavallaan halunnut mennä täältä kautta ite. Aina me voidaan hoitaa homma tälle. Täältä tulee Sumia tähän näin. Ja Miriel voi mennä vaikka ton... Itseasiassa joo, Koldori, tähän menikin ihan näppärästi. Krom joutuu olemaan nyt ilman paria, mut se ei haittaa. Täällä on miakkatyyppi, joten sitä vastaan me halutaan varmaan Lance. Katsotaan tosta. Noin. Joo, homma hoituu näin oikein kivasti. Mites näin muuten nyt perjantaina? En mä tiedä kuinka paljon se vaikuttaa, että mikä viikonpäivä on siihen, että jengi on lomalla. Et mitäs totta niin viikonloppusuunnittelemiin kuuluu? Muuta kuin se, että tämän striimin jälkeen kurkkailemaan Jejemin 24H-striimiä. Joka tuli mullekin nyt vähän yllätykseen, että se on tosiaan tänään. Mä olin kattonut, että se on ollut huomenna. Mutta ei sinne sen kummempiä. Mulla täytyy ottaa kaikki irti nyt tästä viikonlopusta, koska ensi viikon viikonloppu, tai koko ensi viikko, no niin, nyt meni vähän paremmin, niin
mä oon töitten puolesta elokuvan kuvauksissa koko viikon, niin mulla on ihan hirveästi vapaa-aika ensi viikolla olemaan, niin nyt täytyy yrittää nauttia mahdollisimman paljon tästä viikonlopusta. Tää se reipieri toimi tähän. En mä tiedä, mä en ikinä kutsunut, se tullut rapier suomalaisittain. Kyllä. Ai mökillä. Oot sä niinku nyt jo siellä Zone Masteri, vai oot sä niinku menossa sinne tänään vai kummin päin? Se on melekkonen bonus, jos pystyy katsomaan tota striimien mökillä. Pystyn kyllä itekin katsomaan, jos mä otan padin mukaan sinne, mutta tota, ei vissiin ihan kaikilla ainakaan mahdollisuus katsoa striimiä mökillä. Tämmönen käsitys mulla on. Tässä vetäis Killerbovilla. Krittaa. Ei hitto, 2 HP:ta jäi jäljelle. Oi paska. Oh, hyvä. Toi sortutu. Okei, 10 damagea tekee toi. Ottais. Jejemi saa ite vähän esitellä, mitä se striimailee. Mun puolesta saa mainostaa ihan rauhassa sitä, kun se eventti on tänään ja... Niin Mikki, oliks sulla tota niin työt kokonaan nyt loppu? Et nyt sulla on niinku ihan kesälomaa. Viikolla tuomalla veneellä, aha, jahas. No että semmoista. Ja mukavan oloisia suunnitelmia on kyllä itse kullakin. Täytyy johonkin väliin tänä viikonloppuun kanssa yrittää tunkea vähän tota Guild Wars 2, koska sitä mä oon pelaillut lähiaikoina Wilperin kanssa taas lisää, kun me ollaan on-off pelailtu sitä jo vissiin 1.5 vuotta. Se on kyllä siisti peli. Sitä voin kyllä suositella. Eikä tää sumia nyt kuole. Toivottavasti sen kimppuun nyt hyökkää joku muu. Okei, hyvä, sen kimppuun ei pääse kukaan muu. Ja nyt tää knightti ottaa ihan saatana paljon damagea, koska panne on sit vastas. Toi sinne niin. Varmaan menee ainakin tällainen puolikas tehtävä totutella taas tämän pelin mekaniikkoihin, kun mä oon pelannut nyt tänä vuonna 4 eri Fire Emblemia. Ei kun 5. Mä oon pelannut kaikkia muita englanninkielisiä Fire Emblemia tänä vuonna, paitsi Path of Radiancea, eli sitä GameCubein peliä, missä Aikon ensimmäistä kertaa, niin vähän hetken aikaa meni ihmetellessä, tai menee varmaan vielä hetken. Okei, nyt Mirjalla otetaan 10 damagea, mutta se ei ollut paha, koska nyt me päästään tänne ja vedetään sit tuolla Selikas Geidellä toi Silveraksen kaveri helvettiin tosta. Yes. Olisiko levelin paikka? Oonhan sieltä. Mitäs on tarjolla? Aika monen näköistä, tää oli ihan hyvä leveli. Me saatiin vielä Silveraksekin. Ja nyt mennään taas. Katsotaan kuinka paljon damagea täältäkin, jos mä käsin lissalla, vaan on kuitenkin mage. Joo, ei tee paljon paskaakaan. Joten vedetään ihan suosiolla loppulla tää paskaks tää mage. Oho, ei mulla ees ollut killing hetkeä ja silti tuli kritti. Tuo mahis on kyllä 13%, se on aika suuri. Niin tälleen. Ilman semmoista krittausasetta. No niin. Ja sitten me päästäänkin tässä ekalle arkulle. Miksei? Vois totta noin. Sieltä tulee lentäviä junitteja, joten otan tolle Arkwindin tolle Tarjalle. Ja... Kaiuksella saa tuo killing, ja siinä tavataan tää arkku. Okei, sieltä tuli resku, ja sitä mä just mietin tänään, tai tässä tehtävän alussa, että voisinko voinut käyttää sitä hyödyksi, mut en sit käyttänyt, mutta semmonen täällä tarjoiltiin. Sieltä tulee miakkatyyppiä mage. Katsotaas. Ensin mun pitää saa toi mage pois tosta. Se varmaan hoituu parhaiten, kun vaihdetaan Cordelia tähän näin, ja vetään se Steel Lancella. Sieltä tuli jotakin Illuminati. Vanna kunnon. Vähän sitä hyvä.
Ja nyt mä pääsen Chromilla tähän näin. Ja... Tää Falcioni. Falcion. Tosta noin. Vähän semmonen fiilis, että toi kuuluu aika paljon tuo miakkaan. Sen aina joka ikisen matsin jälkeen tykkää tuohon maahan, mut... Kai sitä niin... Jos se on niin siistiä, niin kyllä sen sit ymmärtää, jos sit haluu välttämättä tökkiä. Vedetään konkotioni nyt, koska mulla on hiileri tässä ihan lähettyvillä. Ja vaikka sumia on ottanut suht paljon damagea, niin se ei tarkoita, etteikö me saatais damagea, koska täällä on vielä meikä jätkä ihan koskemattomana. Pistetään täältä palaamaan. No niin. Tosta. Right. Kyllä. Olehan minä. Aivan, vuoron loppu. Mä en edes muistanut, että toi bossialuekin sortu. Paitsi, että se näköjään ei vaikuttanut tohon itse bossiin millään tavalla, kun se sortu siitä ympäriltä. Elikkä nyt jos me mennään hakkaamaan tuon bossin, niin me otetaan kans damageen siitä ympäristöstä. Nyt älä osu, älä osu, älä osu. Yes! Ja ei ollut krittiä, mut sieltä tuli. Nyt tulee tää kopteri. Ja leveli tulee. Hyvinhän saa silti expaa, vaikka nää on nyt jo promoted classeja. Okei, Magicillä mä en kyllä tehnyt mitään, muuten on kyllä siisti leveli. Seuraava potilas. Niin se on Killer Lance, voi helvetti. Huh. What up, motherfucker? Mitä ihmettä, täältä tulee ihan hullu määrä krittejä tänään. Johtuu kyllä osittain siitä, että mulla on tuo killing-ase käytössä, mutta kuitenkin. Vastustajalla oli kans killing-ase, mutta siitä ei tullut kritikaalia, sitä mä lähinnä ihmettelin. Ton takia mä laitoinkin ton Elwindin vai tuo Arkwindin tolle tarjalle. Koska siellä on ainakin yksi tommonen Griffin Rideri. Sieltä tulee Speari. No, se sit osu. Sillä on niinku kaikkein paskin osumismahis koko täällä vuorolla. Ja se osu. Ihan perinteinen. Mikä tää on tilanne? Ark... Joo, oli se Arkvidi. Mä en muistan, että oliko se El vai Ark. Mutta Arkki se oli. Ja nyt tästä me päästään eroon. Päästäänkö lyömällä ihan perinteisesti? Tuo tekee ihan vitun paljon damakea. Harmi, ettei mulla ole tota... Silveraksia. Se ois kuollut yhdestä tuo make muuten. Nyt mä joudun käyttämään pannea, mutta todennäköisesti... Toi menee ohi, toi tuon Arcfire. Ainakin toivotaan. Yes! Noin. Vaikea ei mennyt auttamaan, mutta onneksi tämä ampuu ohi. Koska toi olisi mennyt puolet HP:stä kerrallaan. Ai me saatiin se Arcfire. Ja yes. Sitten... Miri oli ottanut vähän damagea. Mut meidän ainoa healer on tällä hetkellä tuon meidän krittikoneen luona. Joten me nyt ei oikein päästä nyt säätämään. Ai löysit se Mikke Campbell? Hän puhuit silloin, että sä oot käynyt helvetin monessa mestassa, mutta ei vielä ollut niinku löytynyt. Mut ilmeisesti, no tosta lauseesta päätellen nyt on löytynyt kämppä. Helvetin hyvä juttu. Ja aika siisti, että se uusi pelikauppa aukeaa kämpän viereen. No niin, ihan perinteinen. Ja nyt, niin Kaius on ottanut damagea. Niin. Tehdään se nyt sitten näin. Ei vittu, tää ei tee mitään damagea, mutta kyllä mä silti... 40% on vähän liian todennäköinen osuma, joka vie yli puolet HP:stä. Tai niinku tarpeeksi, en mä osaa laskea. En mä pysty tällä vuorolla hiilaamaan, mun on pakko yrittää vaan tappaa näitä. Nonnes, my man Longu hoitaa hommat. Tää on kyllä ihan selkeästi mun yksi suosikinhahmoista tässä koko pelissä. Longu siis. Se on niin monella pelikerralla palvellut hyvin, niinku nytkin se paukuttaa vaan menemään he jäätävästi. Ja nyt taitaa olla Bronzebovin vuoro. Katon taas. Yes, sieltä tuli Arkwindi. Automaattin kirjoitamme Twitchiin, joo. Mulla on taas parin viime päivän aikana Firefoxi toiminut tosi kummallisesti. Et ilmeisesti useampikin selaan on sit kujaillut lähiaikoin. Koska
yritin mennä vastaamaan äskäfämmään mun kysymyksiin, niin mä en voi painaa sitä napista ollenkaan, mistä ne kysymykset aukeaa. Ja sitten mä yritin kirjaudun sieltä ulos, että mä voin kirjautua takas sisään, niin kirjautumisnappula ei enää toimi. Vaan mun pitäisi mennä jollain eri selaimeen siinä, niin mä en oo nyt sitten vielä jaksanut. Et täytyy toivoa, että se lähtee jossain vaiheessa toimimaan takaisin. Ja okei, se olisi voinut osua, mut ei mitään hätää. Jää sekunnus. Oi, oi, oi. No mä täysin muuten vasta nyt, kun mä rupesin lukea tuota säätään tekstiä, se samaan aikaan just toi Gaius oppi ihan helvetin hyvän kyvyn. Tai ainakin mä tykkään siitä tosi paljon. Näytän sen kohta, kun on meidän vuoro taas. Tää kaikkein siisteintä, kun mä pääsen näyttämään sen. Siis ihan toiminnassa, eikä vaan, että mä kerron, mitä se tekee. Älä osu, älä osu, älä osu. Ne pojat menee. Ja nyt toi alue sortu. Nyt tota, niin pitäisi saada toi seuraava arkku, koska kohta tää on täällä puolessa välissä tää sortumakohta jo. Niitä Gaiuksen usability on lethality. Elikkä triggeraamismaihe, se on skilli jaettuna 4, elikkä paljon toi on tällä hetkellä 36 jaettuna 4, eli 8, eli 8% mahdollisuus tappaa vihollinen yhdestä. Ja toi toimii myös joihinkin bosseihin. Ei niinku ihan joka ikiseen, mutta niinku se voi toimia joihinkin bosseihin. Et se on ihan vitun siisti näköinen sit, kun se jossain vaiheessa aktivoituu. Nyt! Saman tien! Blöts! Se olisi kuollut joka tapauksessa, mutta toi on ihan älyttömän siisti näköinen. Tulee tuo punamusta efekti siitä. Huhhuh. Nautin tästä. Heti kun mä rupesin sanoa, että kyllä se jossain voisi olla, niin pum! Saman tien. Jos mä krittaan tän kaveren, niin me ollaan hyvässä jamassa. Ai mitä vittu Lissa krittas sen? Ok, no sopii oikein hyvin. Mä vähän niinku laskin ton longun varaa, mut Lissa hoiti sen näköjään. Sitten yllättävän harvoin se puolustava junitti tulee tolleen krittaamaan oikein, eikä pelkästään, että se auttaa jotakin kuin yhden lyön, niin ainakin mulle se tapahtuu tosi harvoin. Ellei pistä killin kanssa tänne. Sitten se on jotenkin vähän todennäköisempää. Ai se on 9, joo okei. Okay. No, mä oon ollut matikan tunnille viimeksi vissiin 5 vuotta sitten. Ai, 8, 16, 24. Niin se on 32, jos se on ollut 4x8, joo. Elikkä siinä on vielä 1% isompi mahdollisuus. No ihan jäätävän siisti ability. Saisinko mä tapettua ton ilman, että käy vitun huonosti? Ja vastaus on en vissiin. Sitten kokeillaan sitten näin. Viri on ottanut aika paljon damagea, mutta se ei välttämättä estä tän tappamista. Niin mä en muista mikä se, oliko se aptitude, mikä oli Donnellilla, elikkä on isompi todennäköisyys saada niinku näitä statteja levelillä. Mä en oo ikinä päässyt edes niinku kokeilemaan, no ikinä. Mä oon yhden kerran käyttänyt Donnellia semmosella saveillä, missä mä käytin kaikkia hahmoja, joita mä en normaalisti käytä ikinä. Joten oon mä kerran hetken Donnellia käyttänyt. Ja nyt tossa Fatesissa, elikkä siinä tulevassa Fire Emblemissä, on myös semmonen villager-hahmo, jolla on se sama ability, mutta niitten tietojen ja niitten kuvien mukaan, mitä mä oon sit nähnyt, niin en mä tuu sitäkään käyttämään. Ei se, ei oo mun mieleen. Eldhunter on ihan jees. Ja tolla tyypillä on Silver Axe, joten mä otan itselleni Silver Swordin tohon noin. Aha, weapon proficiency. Ja mennään sitten vaan. Eteenpäin. Joo. Ensi vuoroon me saadaan seuraava arkku. Voi hitto, nyt se näköjään sortu tältä puolelta. Joo. No niin, mä vielä ostattiin damage eikä me.
Ja kuolee yhdestä. Strengthiä ja skilliä pamahti sieltä tuolla. Armor Slayerikin on ihan kiva miekka. Ah, tää olikin Tomahawkin jätkä eikä archeri. Tai tyyppi, jolla on jouskari. No se osuu, mut se ei tehnyt onnossa paljon vittuakaan. Mitähän tässä käy? Voi saatana. Onneksi ei ollut yhtään muuta vihollista, olisi saattanut käydä muuten vähän liikkeestä. Hyvä, se sortuu vasta tuolta kohtaa. Dextahtsari. Oikein mukavaa alkuiltaa. Nyt mä nautin tän chestin. Massi tuli, joka ei oo kyllä enää tässä vaiheessa ihan älyttömän tärkeä juttu. Tässä on kyllä... Mä liikutan tota vasta lopuks. Katsotaan, mitä mä saan sit tehtyä täällä vuorolla. Ainakin mä voin longbowilla ampua toi jätkän. Tehäs niin. Mä en osaa sitä käydä tänään laskea ollenkaan. Mä olin ihan varma, että se kuolee. No nyt se ainakin kuolee ihan varmasti. Tosta noin. Well fuck. Aivan tosiaan nyt, kun ollaan tällä Promoter-klassilla, niin levelillä 5 ja levelillä 15 saa skillit. Sen takia mä nyt vähän yllätyinkin, että miksi Gaius sai tän lethallityn, mut sehän olikin, että kun nyt nää on promootattu, niin nää saa aika nopeesti noin uudet skillit. Tehreal pankka, tää on normaalilla, koska mä halusin lähinnä vaan näyttää tän juonen ihmisille, eikä mulla ollut tarkoitus ruveta täällä ihan älyttömästi resettailemaan tätä, kun mä oon mennyt tän 2 kertaa hardilla, ja mun mielestä ainakin se on nimensä verran, että se on aika vaikee. Ja siinä pitää jonkun verran hankkia leveleitä, joka ei oo sinänsä häälyttömän mielenkiintoista katsottavaa. Niin sen takia tää on mulla normaalilla. Ja on tääkin mun mielestä, jotkut on sitä mieltä, että tää on niinku normaalilla helpompaa kuin perseen pyyhkiminen, mut mun mielestä ainakin tässä on ihan tarpeeksi vaikeustaso on nytkin. Et kyllä mulla on nytkin meinannut 1 tai 2 unittia kuolla tässä tehtävässä jo. Että tuota... Ja kyllä tästä voi pelata kasuaalilla, jos niin tää tuntuu liian vaikeelta. Sitten... Katsotaan, nyt mä saan varmaan tän magen viimeisteltyä tästä. Tai sitten en. Mites niin tällä puolella hoituu. Löytäis läpän viakalla. Jotku Ultimate Fire Emblem veteraanit, jotka on pelannut niin kun niistä Japanin releaseista asti, niin niitten mielestä on niin kun ihan saatanan helppo peli. Mut sen takia tässä on useampi vaikeustaso. Ja sen takia ne vanhatkin pelit on edelleen olemassa, että niitä voi ihan hyvin pelata silloin, jos tämä ei tunnu mukavalta. Voi helvetti, nyt sortui toi kohta. Ja kun, oho! Se sortui tosta ympäriltä, eikä nytkään mitään. Tuntuu namilta. Ei ku mitään vittua, kyllä se silti osu. Oi suotana työmaa. Ja nyt pitäis päästä tonne mahdollisimman nopeasti. Ja se paras tapa taitaa olla vaan kylmä viilesti tosta kohtaa. Ja voitais melkein hiilata tässä samalla, kun nyt on tää Lissa tässä tarjolla. Ja sekin saa levelin. Ihan jees. Katsotaas mikä on tilanne. No vaikee ei oo kyllä saanut niinku oikein yhtään actionia tässä tehtävässä, joten hoidetaan sille vähän sitä nyt heti. Panne päätti vielä kiilosti jalata. No 2 expan päässä on leveli. Joo, siihen Fire Emblem Fatesiin tulee sen casual-moodin lisäksi Phoenix Mode, joka toimii käytännössä niin, että tässä pelissä, jos kasuaalilla sun kuolee hahmo, niin se tulee seuraavan tehtävän alussa takaisin. Eli jos mulla nyt kuolee hahmo, niin sitten ensi tehtävään se on mulla taas mukana. Mut siinä Phoenix Modeissa, itse asiassa mun täytyy varmistaa, joo, mutta täällä on enää yksi vihollinen jäljellä, joka on tuo bossi. Niin siinä Phoenix Modeissa se toimii niin, että
jos sulta kuolee hahmo, niin se tulee seuraavalla vuorolla takaisin, joka kuulostaa ihan älyttömän helpolta, ja sitä se mahdollisesti myös onkin, mutta jotkut pelaa tätä varmaan myös enemmän sen, niin kuin voi pelata juonen takia, ja ei välttämättä kiinnosta hirveästi strategian roolipelit silleen muuten, tai ei ole pelannut koskaan ennen, niin mun mielestä on vaan ihan hyvä, että on vaihtoehtoja olemassa. Et en mä ainakaan itse aio koskaan siellä Phoenix-moodilla pelata, mutta mun mielestä se on vaan, ei ole keneltäkään pois, että se ominaisuus on siinä pelissä. Ja toi on myös semmonen asia, mitä jotkut ainakaan tuolla internetin ihmeellisessä maailmassa ei ole ymmärtänyt, että siihen ei ole pakko koskea, jos ei halua. Nyt mä rupesin istuskelemaan tämän headset johon päällä. Ja no niin. Nyt mennään tonne, no ensi vuoroon saadaan toi chesti. Katsotaan nopeasti, mikä ilmoitus mulle oikein tuli. Jaa. Ei mitään tärkeetä. Noniin. Sitten jatketaan. Nyt oikeastaan tässä ei ole muuta kuin hahmojen hiilaaminen ja tonne bossille meneminen. Noin. Missä kohtaa tässä voi olla? Tehdä testi. Mennään tohon noin. Ja Virione oli tosi heikossa hapessa, joten itse asiassa mä en muistanutkaan, että Corridella on kans tää hiili nyt, kun se on promootattu, niin voi sitäkin käyttää. No, näköjään saman tien pamahti levellekin. No tuota Magic on kyllä ihan naurettavan pieni, mutta kyllä toikin tollan pieni 10 HP:n combat hiilikin voi ratkaista jonkun hahmon kohtalon. Ja siinä vaiheessa, kun se uusi Fire Emblemit tai uudet Fire Emblemit, koska niitä tulee kaksi, niin todennäköisesti tai aivan varmasti pelaan ensin itse varmaan molemmat, mutta sitten sen jälkeen mä striimaan jommankumman tai ne molemmat. Et mä en ole vielä sitä päättänyt, että täytyy tehdä ehkä joku äänestys sitten, että ne, ketkä on tätä Awakeningia tykännyt katsoa striimeissä, niin uskoisin, että niitä ainakin kiinnostaa nähdä, tai teitä, koska ainakin mä uskoisin, että suht paljon kiinnostaa, jos on nytkin tällä hetkellä paikalla. Niin kiinnostais nähdä se uusi sitten jossain vaiheessa, vaikka se tuleekin vasta ensi vuonna, mutta sitten tulee. Sitten tulee, kun tulee. Niin ainakin toinen niistä olisi kiva pelata striimissä, jos ei molempia. Säädetään vähän noin. Ja nimenomaan just äsken puhuinkin siitä, että se Phoenix Mode on hyvä sille, jos pelaa ihan ekaa kertaa ikinä. Niin nyt saman tien pari minuutin sää tuli esimerkki, että joku aikoo niin sitä kokeilla. Ja niitä tulee siis jo kaksi niitä pelejä, missä niin kun, siinä on kaksi semmoista, no, kingdomia, eli no, sovitaan vaikka, että maata, jotka taistelee keskenään, niin siinä toisessa versiossa ollaan toisen puolella, ja toisessa versiossa ollaan toisen puolella, joka on mun mielestä aika siisti juttu, koska aikaisemmissa Fire Emblemeissä, yhtä pientä poikkeusta lukuun ottamatta, niin kuin vastustajat on yleensä ollut aika pitkälti, niin kuin, että ne on pahiksia ja sä oot hyvis. Ja pelataan jollain kuninkaallisella, joka niin kuin hommaa maan takaisin omaan haltuun. Ja ne vastustajat kaikki ihan puree pahiksi. Mutta tossa tapauksessa niin hommahan on niin, että jos sä valkkaat sen conquestin, elikkä sen nohrin valtakunnan puolen, niin silloin sun vastustajana toimii ne Birthrightin hahmot, elikkä Hoshido-puolen hahmot. Eli siellä on ihan niinku muitakin kokonaisia hahmoja vastassa, eikä vaan semmonen niinku ruman näköinen pahis
jätkä siellä vastassa, vaan siellä on ne sitten ne toisen puolen hahmot, jotka on siinä toisessa pelissä pelattavana. Joka on mun mielestä aika siisti juttu, et ei mua niinku haittaa yhtään, että ne tulee kahtena pelinä, koska niissä on molemmissa yhtä paljon kontenttia kuin Awakeningissäkin on. Ja tässä on ihan vitusti kontenttia. Ja nyt mulla alkaa pikkuhiljaa ole pakko tappaa tää bossi, koska tää koko helvetin kenttä on uponnut kohta tonne noin. Ei ehkä. Pelas näin. Talkoo toi povi tos. Tehäs näin. Oikeesti kummas tykkään tällä hetkellä enemmän? Mä tykkään vähän enemmän Hoshidosta. Et mä aion aloittaa sillä. Mä aion melata sen ensimmäisen. Okei, Kaius ei ylety tonne, joten saa mennä tuohon platformille. Sitten, niin no Corridella on lanse, joten se voi tehdä jotain ihan hyvää damakeikin. Katsotaan Killer lanse, vedetään sillä. Tää saattaa kritata ton hengiltään, jos tekee niin, niin asia kunnossa. Okei, Virioni veti kuikskopeen. Ja niin kuin huomaa, niin ei tuolla Yennefeillä ihan noin ollut noin sisarsuhteet tai se meininki siitä kadonnut, että kyllä se siitä sajurista edelleen välitti, mutta me jouduttiin tappamaan se, joten sinne meni. Saatiin 1-2 rangen miakka. Nää on aika harvinaisia. Tätä on ainoa tässä pelissä, tätä tiettyä tyyppiä, että on lisäksi toi Levinsworni, mitä esimerkiksi Robin käyttää Smashissa, mikä on se Magic-miakka, mutta toi on fyysinen kahden rangen miakka. Ja joo, tää sessio tulee kans YouTubeen. Nää tulee kaikki. Ja se tehtävä oli siinä, se meni aika nopeasti. Meillä ei mennyt kuin vissi joku puoli tuntia. Yennefei has fallen. Ai. Nyt tulee tää kunnon vittuulusessio. What? Elikkä hyvin pitkälti toi Valhart ja toi Excellus oli pakottanut ton Yennefein taistelemaan niitten puolella. Ja sen takia me nyt tapettiin toi Yennefei. Joten se oli niinku koko ajan ns meidän puolella, vaikkei se voinu olla. Että tuota, sinne meni. Dragonwolf, tervepä terve. Tää saatiin just yksi tehtävä päätökseen. Ai. Sinne meni iso vaikka. No, onnistuikin päästä pätkimään muutaman chapterin päästä. Sinne meni. Tää musiikki taas, oh baby. Thank you.
tää on kyllä yksi tän pelin parhaimmista musiikeista. Ei te oikein edes mieli puhua tän kohtauksen aikaan nyt. My gratitude. Mulla ei aavistustakaan mikä on Hamautsu. Se on varmaan joku tosi hieno mies, mut mulla ei aavistustakaan. Mut elikkä juu, nyt Sauri on silleen, joo, no niin kyllä. Eiköhän kunnioiteta veljen muistoa ja tapeta kaikki. Piste. Ja Sony Master kysyt, alanko nyt tekee niitä lapsitehtäviä. Vois melkein tehdä itse asiassa vaikka nyt saman tien yhden semmosen, jos selviäis se, että minkä levelin se mä pystyn hoitamaan, koska jotkut niistä on ihan saatanan vaikeita. Että niihin ei edes, niinku et en mä tule pääsemään näillä leveleillä vielä niitä, mut muutama oli semmonen vähän helpompi. Tai et niissä ei ne levelit on niin hoseet. Aivan nyt selvis tämä näin. Fafan se kolmat, ui saatana. Joo, on kyllä vähän niinku sama meininki. Joo, kyllä. Final Fantasy 13 soundtrack. Ai säätänä sitä tunnamille. Niin nyt selvisi tää, että Basilio kuoli silloin viimeistä riimissä. Ja se informaatio meni vasta nyt tänne perille. Vaikka oikein kovasti lupaili, että tuota... Että ei se sinne kuole, mutta... Sinne se meni. Flaviakin pääsee kuitenkin pois paikalta, mutta... Old Spice Guyferi vammahti paiskaksi. Smashissa se Fire Emblem -biisi valikoima ei ole mikään hirveän hyvä mun mielestä. No. Oh gods, no. I could crush you. Wait. Ja me voitais katsoa tän jälkeen, että jos me pystyttäis tekemään joku niistä lasten rekruittaustehtävistä. Mut jos ne levelit on veljan HC, niin sit me ei tehdä. Kun en mä enää tässä vaiheessa rupee vetämään noita grindaus-chaptereita, ellei mun on pakko ostaa itemi siitä ruudusta, niin se on pakko vetästä. Ja nyt annetaan toi Basilion tuliainen. Joo, täytyy varmaan tota, niin mennä ainakin vielä yksi juonitehtävä. Koska sitten mulla alkaa olemaan mun tiimi about promoted level 5, koska silloin niillä on niitä hyviä skillejä, jotka periytyy niille lapsille. Se tota, niin tuli just mieleen, niin en mä nyt vedä heti, vaan tän jälkeen sitten seuraavaksi. Joko seuraavassa striimissä tai seuraavan tehtävän jälkeen. Right. Joo, se mikä soi äsken sen tehtävän lopuksi, niin se oli Don't Speak Her Name. Se on... Tai her name. Se on just mun osakin biisee tästä koko pelistä. Ja nyt saatiin jo kolmas tollanen, mikä helvetti tollanen, kuula. Me puuttuu vihreät kuuli, pitää ottaa, tulee joulu. Vai miten se meni? Kaks puuttuu vielä siis. Jaha. No. Hei. Right. Rigged. What?
että me saatiin aukko niiden puolustukseen, kun me saatiin ne Yennefeyn ukot yes. hakattua paskaksi siellä tulivuorella. Ja vielä äsken siinä yksi tehtävä taaksepäin siinä linnakohdassa me oltiin ihan kuusessa. Ja nyt me ollaan saatu aukko niiden puolustukseen, nyt on mahdollisuus valloittaa paikkoja takaisin. Ja Basiliota ilmeisesti ei saa alkaa surramaan, koska sitä olisi vituttanut semmonen toiminta. Comrades. Ja... mikä se ilmestyy seuraava tehtävä? Jääs. Joo. Käydään saman tien tuolla kaupoilla. Kattomassa, että... aha, siellä myydään muutamaakin herkullisissa itemiä. Otetaan siitä kamat talteen ja... eipä varmaan noita muuta tarvitakaan. Eipäpäpäpä, itse asiassa myydään vielä nyt toi. Ja saatiin parit noita herkuja tuolta, niin saatiin hyvät massit. Ja sitten katsotaan ne on ihan vitusti. Okei, okay, no... haluatteko te, että mä rullaan nää kaikki läpi sille, että näette nää tekstit? Vai katsotaanko pelkästään tää S-supportti ja skipataan ne muut? Et niinku, et kiinnostaako teitä nähdä, mitä näissä tapahtuu? Näitä on nimittäin nyt ainakin varmaan joku 4 tai 5 näitä keskusteluja, joista tää, ainakin tää yksi on tärkeä. Mä sillä aikaa räplään vähän tätä inventoria, niin mä odottelen, että ne vastaukset ilmestyy jossain vaiheessa. No niin, tuolla oli tuo Arcfire. Otetaan tänne kokonainen konkotioni. Otetaan uusi biistis tonne. Jossain vaiheessa saadaan biist tonne plussa, mutta ei näköjään vielä... ei vielä saatu. Javelini on vielä ihan ok kunnossa. Okei, ruvetaan tykittää näitä. Katsotaan sit viimeiseksi tää tärkein tehdään, niin aloitetaan Virjon ja Cordelialla. Mikäs hätä Cordelialla on? Se C-supportti taisi olla niin, että Virjoni kehu Cordeliaa niin paljon, että Cordelia ei sanottu sitä omaa asiaa ollenkaan. Milady? Se on paras. Yes, yes. No niin, selvä. Oho, oho. No. Ja Cordelia on jo naimisissa. No niin, semmosta. Sitten katsotaan vaikea panne-p-keskustelu. Vaikea on kyllä urosmies. Täällä on ymmärrä... joo, hyvin osaa puhua. Yllättävän samanvärinen iho näillä pannella ja vaikealla molemmilla. Molemmat on vähän ruskettuneita tuosta. No. Ei ole luottoa vaikepojalle.
Tää on vähän vaikea homma. Brilliant. Täytyy varmaan jossain seivis parittaa lääkikeskenä. Tää vaikuttaa ihan mukavalta. Mitä on molemmat naimisissa. Hieno mies. Sitten katsotaan Stahli ja Mirjali A-keskustelu. Aini nää näet testataan, että miten Stahl on täysin normitasoinen kaikissa hommissa. Eikä helvetin hyvä tai helvetin huono missään jutus. Mun näkö mennyt pizzaa paitalla. Indeed. No. Huh? Permit me to clarify. On toki sillä aika brutaali kohtalo, että sä et ikinä ole vitun hyvä missään. Mutta sinänsä kyllä kunnia, että heti kun se paranee, niin kaikki on muuten pakko parantua messissä. Right. Very gracious of you. Joo. Sinne sujahti. Ja nyt onkin enää kaksi jäljellä. Joo. Enää siinä kauan mennytkään. Ai niin, nää on hyviä nää supportit. Long ei oikein tuosta naisista välitä. Tai ei, mitä vähän kuumottelee. Ei, helvetti. Hei! Right. Sieltä alkaa rapid firema kehui. Ai ai ai, Darth Burn. Hei. Vähän sinne kylpyä. Ei mennyt ihan niinku elokuvis. Sitten nautitaan S-supportti. Hei. What? Tarja oli syöttänyt jotain. Tai jotain heksiä tai jotain muuta herkkua heittänyt, että Gaius tykkäisi siitä enemmän. Ja tota niin, se toimi jo ihan niinku ilman mitään heksejä, niin sit se tuli super effektive. Niin, no niin, ja nyt sille ei enää ole heksiä ollenkaan, silti tuntuu hyvälle. Ai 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 ai. Vähän sitä vaan mua. Joo. Yep. Boy. Anna sitä hyvää. Vähän tikkari huulille ja niin poispäin. Pretty much.
Interesting. Jaa. Tuntuu hyvälle. Sinne meni. Ja sinne ei myös tuu se tehtävä. Kurkataas, nää on... Veikkaan, että ensi tehtävän jälkeen, joka me vedetään nytten, me pystyttäis varmaan vetämään sen jälkeen vielä yksi semmonen lapsi-chapteri. Joten se voisi olla melkein meidän striimin tavoite tänään. Joten eiköhän mennä tänne näin tykittelemään. Homma käynti. The Conquerori. Tän tehtävä taidaan muistaakin. Jostain sillä ihan vitun iso mapil siellä ton linnan sisällä. No. Ketä enää puolustamas täällä? Aivan mikä mä selitän ihan kohta ton Link Between Worlds jutun. Sit kun tää tehtävä alkaa, mä ensin luen nää loppuun. Täällä on vissi tää myytinmurtaja tän miesnaihen kanssa. Tää Cervantes ei ollut vielä, ei vielä kuollut siellä tehtävässä siellä ison puun luona, mutta nyt sen aika on koittanut. Ellei tää nyt, mä en muista kumpi tehtävä tää on, kun tässä on muutama, jotka on tässä linnan luona tai linnan sisällä. Ja tää Excellus ja Cervantes on molemmat siellä linnan sisällä olevassa tehtävässä. Mut jos tää nyt on se tehtävä, mikä on siinä pihalla, niin sit näistä kumpikaan ei oo vastas vielä. What? Nyt tää on kunnon Space Marine. Blood Angel, nehän on punaisia. Näin pääsee vetää vähän rankkariin. Nyt sieltä tulee herra iso herra. Yes. Yes. Valmartti. What? A meager effort. Joo. Iso mies tulee vähän lujittelemaan tänne. Stand up and fight. Kyllä. Vanha kunnon perinteen pahis. En mä nyt vieläkään tähän päivään asti varma, tos toi mies vaihainen toi Excellus. Ei aavistustakaan. Varsinkin kun vertaa tässä tuohon Cervantekseen, joka on niinku miehisyyden kulminoituma. Matone. Yeah, boy. Mitäs se Excellus enää höpöttämään vielä? Vinku vonku, joo joo. Voi helvettiläinen lobsteri. Voi saatana tätä ääntä oikeesti. Oletteko tosissanne? Joo, tää on tää ihan saatanan iso mäppi. Tää on... Oi mitä vittua, täällä onkin näin paha levelsi. Jos tää menee niinku heti pari lekalvuoroa vituiksi, niin mä joudun menee semmosen grindauspaikan. Vaikka mä just puhuin, että mä en mene, mut mä en muista, että täällä on näin paha levelsi nää viholliset. Mutta niin mikä sä kysyit siitä?
siitä Link Between Worldsista. Mulla on se iso ongelma, että mä en ymmärrä sitä syvyyttä siinä. En siis se, että liian laimea pelipuolet tai jotain, vaan se, että mä en osaa liikkua siinä pelissä, koska mä en ole tottunut 2D-zeldoihin. Ja se, kyllä mä ainakin lasken enemmän sen 2D-zeldaksi kuin 3D-zeldaksi. Ja mä en ole pelannut Link to the Pastia, joten mulla ei ole mitään nostalgiaakaan sitä peliä kohtaa. Sillä ei olisi niin pitkästä aikaa taas tänne vanhaan kunnon, mikä vittuu sen ajan hyrleen kikkailemaan. Et ei ole silleen, niin ei ole minkäännäköistä nostalgiaa niin sitä tai niitä pelejä kohtaan. Ja mä en tykkää 2D-zeldoista. Ixellus on mies. Voihan vittu. Aikamoista. Joo, kun mä silloin striimasin sitä, niin ei voinut oikein pitää mitenkään 3D:tä päällä silloin. Niin se oli käytännössä ihan vittu mahdotonta pelaa sitä. Eikä mä en tykkää käyttää 3D:tä. Ja nyt täytyy laittaa näille hahmoille, kellä on miekat käytössä. Toi on tästä Steel Swordi pois. Jos mulla, montahan mulla olisi noita Armor Slayereita. Mulla on niitä kaksi. Ainakin tolle yksi. Ja toinen me laitetaan Longulle. Joo. Slave's Blade pois. Ja otetaan sitten tuolta toi Armor Slayer kehi. Ja itse asiassa Stahlilla on muutenkin niin hyvät kamat, että mä en laita sitä sille, vaan otetaan tälle toi Steel Swordin takaisin ja laitan Gaiukselle ton arvosleerin, koska näitä ei muuten mitään damagea tässä koko tehtävässä. Parempi vähän optimoida. Jokeri, tervepä terve. Ilmestyit just paikalle, kun mä oon menossa seuraavaan tehtävään, joka saattaa olla ihan vitun vaikea. Mä veikkaan, että Mendi riittää tänne tehtävään. Ja laitetaan tälle hammeri. Noin. Ja sit lähdetään kattoo, että jos me kuollaan niin kun heti, niin sit täytyy keksiä joku muu ratkaisu. Lähdetään kokeilemaan. Really? Valharttihan se siellä saman tien. Right. Vittu, toi on kyllä iso kaveri. Sit alkaa vääntö. Nyt on parempi taas. Ai, täällä on muuten tää siisti tappelumusiikki. Tai tää mappimusiikki. Merkataan taas nää, ketkä on superia noihin lentäviin unitteihin. Jos mä en menis koko ajan niitten ohi, koska täällä on ainakin muutama. Ja mä oon kahden ohi jo rullannut. Tää on itseas aika montakin, koska tuossa äskeis mapis oli sitä nyt kaksi. Niin täällä on vissiin ainakin 4 tai 5. Missäs ne on? Tuossa on yksi. Ja nyt on kaikki. Joo. No, sitten mutta kun lähdetään ihmettelemään ja kokeilemaan. Laitetaan Smirjeli Libran kanssa. Ne voi toimia aika hyvin tiimissä. Ja Gaius. Se voi mennä nyt tässä tehtävässä Pannen kanssa. Virioni voi mennä edelleen tuon Cordelian mukana. Ja Tarja. Se on vähän väärän puolen mappia tällä hetkellä. Katsotaan, kenenkäs kanssa tää vaike vois mennä. Monta unittia mulla? Mulla on 14, joten mä saan nää kaikki tiimiin keskenään. Katsotaan sitten. Kenen kanssa Sumia menee? No se voi mennä tän mun haamun kanssa. Sitten on vielä jäljellä Stahl. Tää. Voikohan Stahl ja toi Tarja olla tiimissä? No se selvii nyt. What up, Wilbur, my man? Just aloitin tän tehtävän, missä on tää
helvetin iso mappi, missä on tää Valhartti täällä bossina. Onko tää nyt chapter 19? Ja täällä on 3 tai 4 leveliä parempia vihollisia kuin mitä mun haamot on. Joten tää voi olla ihan vitun nihkeä toimintaa. Mut lähetään kokeilemaan. Käytetään ekan loppuun tää killing hetke. Otetaan ihan perinteen 1v1 irralla. Ei jähmeitä tunteita. Aini voi vittu, ei kun tää tappaa tasan. Mä katsoin ekana, että sille jää 1 HP, joka on ollut tosi hauskaa. Noniin. Sieltä tuli Astra, joka on tosi siisti kyky. Elikkä se on... Triggerausmahdollisuus on skillstatti jaettuna 2:lla, elikkä no nyt se on niinku 15.5% vissiin. Ja se lyö silloin 1/2 teholla 5 kertaa putkeen. Se on tosi siisti kyky. Ja nyt yritetään tyhjentää tätä lähialuetta niin paljon kuin pystytään, koska meidän pitää saada, no, meidän pitää saada tilaa tonne, tai tässä alkaa käymään huonosti. Otetaan kovat keinot käyttöön. Yes, onneksi se sumia tuli auttamaan tuolla Firella, vaikkei sitä ei paljon vittua käydä makea, mutta kuitenkin. Mä en itse pysty missään tapauksessa nukkumaan päikkäreitä tai mä en nuku siinä yönä ollenkaan. Vaan mielenkiintoista, että jotkut pystyy. Itse en lukeudu siihen porukkaan. Kyllä mä niinku suut paljon damagea saisin tehtyä tämän, mut en tarpeeksi. Mites toi panni tekee tosi hyvin damagea täällä. Ja täällä saa olla vielä toi bovi tolla kaiuksella saa sitä treenailla, että saa joku muu kuin bronzebovi jossain kohtaa. Ei sitä näkee yhtään huvita auttaa ainakaan kombatis. Ja leveli pamahti sieltä. Aika hyvä leveli. Ei tää mitään magickia tarvikkaan. Ja jos nyt mentäis kombattiin, niin mun paras taika tällä näistä vaihtoehdoista on varmaan Arkwindi. En mä Nosferla tuhota nyt tähän näin. Katsotaas, jos me Silver Lancella. Joo, tää on ihan hyvä matchappi. Todennäköisesti saa voitettua tänä. Ei pysty. Aikaisemmin tällä viikolla yhtenä päivänä tehtiin jotain remonttia täällä kerrostalossa. Ja kuului niin saatanamoin ryminä täällä, että mulla teki mieli striimata sinä päivänä, mutta mä en sitten striimannut, koska ei sieltä olisi kuulunut taustalta. Ainakin mua olisi häirinyt niin paljon, että siitä olisi tullut mitään siitä toiminnasta. Tää on vähän nihkeetä. Laitetaan toi lissa tohon noin. Okei. Ei ollut tarkoitus tehdä noin. No, tuli vaan hiilattu. No nyt siinä tapauksessa mun täytyy mennä blokkaamaan toi, ettei ton lissan kans mennä lähikseen. Mikäs ralli mulla on? Luck. Okei. Vaihetaan toi Mirjeli tähän ja laitetaan sille toi El-Thunderin holdiin. Ja sitten on vielä nää sankarit jäljellä. Pystynkö mä ampumaan ton longbowilla? Pystyn. Me voitais ainakin kokeilla. Katsotaan, jos kuolen saman tien, niin mä aloitan muutenkin alusta. Täytyy testata. Nyt tää lähialue on kokonaan tyhjennetty. Joten nyt on ihan suht hyvä tilanne. Mut vihollisia on tuplamäärä meihin verrattuun. Oi saatana, hyvä meininki. Nyt tää alkaa näyttää jopa tyhjältä tää vasen alakulma. Siellä ei oo yhtään vihollista tällä hetkellä. Ennen kuin tää Silver Rags kaveri tuli tänne näin. Nyt Tarja ammu. No vittu. Se olisi saattanut kuolla, jos Tarja olisi auttanut, mutta ei se auttanut. Nyt kritti. Ei sulta. Näy. No huhu,
Mulla olisi masin tyyli kyllä valittanut jonnekin. Jos tota niin joku alkaisi tekemään täällä jotain duunia kuuelta aamulla. Joku random mainostaja ja annoi yhtäkkiä ilmesty. No niin, panne on ottanut vähän damagea, mut tässä ei taida enää olla vihollisia lähellä. Tai tosta on yksi, mut se löi jo. Nyt älä tee paljon damagea. Melkein puolet. Yes. Wam, hoitaapi. Mä en edelläkään tykkää tosta hatusta. Pitäis olla obelips. Aha, sieltä pääsi joku lyömään vielä. Onneksi ei taida kyllä osu missään tapauksessa. Sampuu vaan suoraan tohon maahan. Yritin tehdä joku trickshotin. Ei perkele. 12 HP on liian vähän. No leveli tuli kuitenkin. Nyt älkää kukaan enää tulko Mirjalin kimppuun. Oi jees, nyt tulee hyvä kyky. Ei kun vittu, ei! Se tulikin vasta Mirjalin level 15, tosi hyvä kyky, eikä level 5. Toi slowburn on ihan tulha. Tulha, kyllä. Turha. Ei vittu, reinforcement se. Mistä se muuten ilmestyy? Vissiin näistä kohdista. 27 vihollisunitti jäljellä. Tää niinku alkoi ainakin ihan hyvin, mutta jos sieltä alkaa nyt tulee reinforcement, niin menee kyllä niinku suht nihkeesti. Damn. Käytetäs virjoni. Jes, 4 HP:t jäljellä. Tää on nyt ihan mennyt niinku piti. No, ei oikein voi muutakaan kuin... mennäs... Ei vittu, tossa on ottanut paljon damagea. Tilataas tosta vähän se. Ei melkein kokonaan. Ja... No kyllä... Sovitaan, että panne kestää. Se on supereen näihin heppatyyppeihin kuitenkin. Wow! Noniin, se on ihan jees. Sitten... Staali saa tästä levelin nyt, kun se lyö. Jos näistä fortressista ilmestyy nyt vihollisen ja tappaa minut suoraan, niin mä itken. Koska mä en voi tehdä mitään asialle, jos se nyt oikeesti tulee vihollisiin nyt niinku näissä vuorojen välissä. Very nice! She's my sister. Ja sieltä pamahtaa Defender, se on hyvä kyky. Vittu jees. Ja nyt pitää saada, ai niin tulee ihan vitun paljon jengiä tuolta. Nyt pitää saada vähän tyhjennettyä tät. Ja paras taktiikka siihen on, että lyödään nyt tämä kaveri helvettiin tästä. Vetäs Elimwood's Bladeillä. Tosta noin. Joo. Sitten vaikea on level 1. Korjataan asia. Laitas toi. Ei tässä... Ei, en mä nyt rupea tuota lanseja tässä tehtävässä kouluttamaan. Tää on vähän turhan hardcore tehtävä sitä varten. Hammer Time! No voi helvetti. Okei, nyt kukaan vihollinen ei oo tässä ihan... niinku lähellä. Ja prapadaa. Ai nyt mulla ei oo sitä psychic stuffia, minkä mä laitoin just äsken boksille. No sitten mä en mene hiilaamaan tonne. Kuka pääsee tohon asti? Katsotaas. Tää Silver Swordi tyyppi. Okei, no tehdään niin, että mennään siihen vastaan. Ja otetaan toi Eltanderi. Ja vedetään konkoktia, niin niitä on kuitenkin niin paljon, että harvoin mä niitä käytän. Ja nyt tehdään suht brutaali, mut koska tää on tää mun oma hahmo, tää on aika helvetin hyvä tällä hetkellä. Ja mä menin tuohon Fortessiin, niin mun pitäis kestää nää kaikki viholliset. Mä varmaan saan tapettua näitä joku 3 tällä vuorolla ainakin. Paitsi jos mä en krittaa kertaakaan niinku tossa äsken. Ja sieltä tulee joku rangetyyppi, johon mä en edes voi lyödä.
No ainakin mä saan kiinnitetty hyvin niitten huomioon, jos ei muuta. Yes. Oho. Oh baby. A triple. Yes. Ja nyt tulee itse asiassa toinen level vitonen. Onko tää kolmassa tässä tehtävässä? Sol on tosi hyvä kyky, mä näytän sen kohta. Silver Lance boxille. Kyllä tuo summia pääsee vähän auttamaan, vaikka tuo 10 damage on paljon vittuakaan. Sekin tarvii enää yhden levelin, niin sieltä tulee uusi kyky. Se oli ihan vitun hyvä leveli. Kaikkea paitsi rehistaan se. Ai ai ai. Aika tippata Fedora. Milady. Sieltä tuli saman tien toinen leveli. Se oli ihan jees. Tuo offense-leveli. Lisää jannui. Mei. Joo, tänne vaan. Kyllä tänne mahtuu. Ja ensi vuoroa tapetaan toivottavasti noin kaikki, kun mulla on jonkun verran noita unitteja tossa vieressä. Ja nyt, älä osu, niin tää menee tosi hyvin. Jes. Kuole. Näin. Ei me enää kovin kauan aikaa, niin panne pitää reklässää uudestaan. Joo, mä arvelin, että toi pääsee lyömään ja tekee nopealla vahinkoa, mutta mä saan luretettua sen tänne, nyt se kuolee ensi vuorolla. Nyt tuolla vasemman puolella on aika paljon enemmän vihollisia, mut si ei oo ainakaan vielä ongelma. Ja nyt lähdetään vähän tyhjentämään tätä porukkaa täältä. Okei, siellä on tulossa vaan yksittäin viakkatyyppi. Ja tossa on Arkwind-heppu ja Silver Bowie-jätkä. Joten mä varmaan saan hoidettua sen. En saa, joo, selvä. Tähän mä saan vielä kaksi kertaa. Ja Steelakse... Ei kun vittu, tää on kyllä vähän liikkeetä. Vaihdetaan sille toi Steelakse nyt, niin se pääsee sitäkin vähän levelaamaan ja... Vedetään Chromilla, se on tässä tapauksessa turvallisempi. Varsinkin kun... Oho, 1-1-1. Coincidence. Arkwind tuli sieltä. Ja... Katsotaas mikä on homman nimi. Mä saan varmaan... Ei tee tarpeeksi damagea. Tekeekö jos löydään, okei, okay, Libra ei tee mitään damagea. Se on aika paska tällä hetkellä. Mitä jos käydään vähän näyttämässä vähän pidempään miekkaa? Niin sekään nyt oikein toimi. Paljon toi teki tuo longun lyönti. Se tekee... Lyödään tällä näin. Se saattaa lyödä takaisin, mut... Sitten tää alue on tyhjempi. Nyt teki kyllä aika vitusti damagea itseasiassa. Kuka ottaa penaltia seuraavana? Itekki. No, tosi hyvä. Ja sieltä tuli Silver Sword, jota itseasiassa voitaisiin melkein käyttää. Ja nyt te tapetaan nää heput. No ei ylety. Mitäs jos mennään Mirjelillä? Joo, ei toi auta. Libra varmaan kyllä tippuu tästä tiimistä seuraavana, koska jos mä otan niitä lapsihahmoja, niin mä tarvin yhden slotin lisää. Ja se tällä hetkellä on aika huono. Se ei saa kenenkäänkaan edes supporttia tästä mun tiimistä. Ui saatana. Uhu. Se olisi kuollut ihan varmasti muutenkin. Ja sitten taitaa olla paras tapa, tai paras juttu tällä hetkellä. Mennään tähän näin, laitetaan toi bronze-akse, voi harjoitella sen kanssa. Ja viimeistellään tää Knightti. Let's go. Oho! Yllättävän paljon tullut kritikaaleja kyllä tänään. On ollut hyvä säkä.
Okei, edelleen joku pääsee ton longun kimppuun, mutta mä pääsen nyt hiilaamaan sen, mitä ei tässä nyt ei ole kriittinen tilanne. Kukaan ei ole niin nopea, että se pystyisi lyömään longua kahta kertaa, että se kuolisi. Joten eiköhän me selviydytä. Ja nyt päästään tänne Virionin erikoisalueelle, eli lentäviin junitteihin. Kuiskope. Ja Korrelia kävi vielä kriittaamassa. Remarkable. Virion on setä mies. Nyt tuli vielä toi kyky. Hit reittiä. Tulee plus 20, nyt tää osuu ihan älyttömän todennäköisesti. Ja se kyky, mikä mä äsken sain tälle mun omalle hahmolle, oli solo, joka on skillistatti, on se prosentti, jolla tää aktivoituu. Elikkä 35% todennäköisesti, eli aika iso mahis verrattuna noihin muihin kykyihin. Niin mä voin saada puolet HP:sta takaisin. Niinku, jos mä lyön 10, niin mä voin saada sen vitosen takaisin sitä HP:ta itselläni siinä kohdassa. Elikkä se antaa puolet takaisin siitä, eli toimii samalla tavalla kuin Drain Punch Pokemonissa, jos muistan oikein. Joo, mä huomasinkin Facebookista, että on tulossa se uusi mappi. En oo kattonut itse sitä, että miltä se näyttää, mut mä mieluummin sitten kokeilen sen ihan pelaamalla. Vähän semmonen fiilinki. Ja nyt me varmaan saadaan tapettua tämän, koska Panne on ollut tosi kova auttamaan näissä kombateissa. Joo. Yes. Katon ekan tuli 159 damakea, kun ne löi vierekkään, mut ei se sit ihan sitä ollutkaan. Se oli vähän paska leveli, mut no, saatiin vaan tappo kuitenkin. Katsotaas, noin, täältä pääsee. No itse asiassa ei tuolta kovin moni pääsekään lähelle, joten vaihetaas. Tarja, ei vittu, tähän löi vaan kerran. Se on kyllä vähän paska juttu. Löiskö Stahl 2 kertaa? Ei näköjään. No hyvä, pois mennään Stahlilla tähän Fortressiin. Laitetaan sille Silver Swordi equipiin, koska tolla on. Ei kun tolla on lance. Sit mä otan kyllä itellenikin. Ja sit vaan vedetään Konkotion ja jäädään jumittaa tähän Fortressiin. Se on varmaan turvallisin taktiikka nytte. Ja sieltähän se ensimmäinen Hermanni saapuu. Joka tekee vaan 3%, tai 3%, kun 3 damakea nyt, kun mä oon tuon linnoituksessa. Mantense, jos totta puhutaan. Ja Silveräksi vaan tähän helvettiin. Okei, hyvä, tekee 0 damakea. Eikä se osunut, tuntuu namille. Liekin heitin kehon läpi. Ei osu. Ok. Kohta pakko hakea Pepsodenttiin. Mä vähän pelkäsin, kun toi yksi Wyvern jäi nyt henkiin, että se pääsee lyömään Virion, ettei se onnistu 2 kertaa lyönyt. Nyt alkaa tehdä mieli jo sanoa, että tää on mennyt tosi paljon parempi tää tehtävä kuin mitä mä oletin näitten leveleiden perusteella. Tää olisi voinut mennä tosi nopeasti pieleen, mutta mulla oli aika hyvä taktiikka tällä kertaa tänne. Ja mulla on aika hyvä säkä näitten bonuskritikalien kanssa. Ja nyt sieltä alkoi tulemaan noit reinforcements. Mä en oo ikinä oppinut sanoa yhtä sanaa kunnolla. Reinforcement. Se on niinku helpompi sanoa tolleen, kun yrittää lausua se, eikä reinforcements. Mä jees, kyllä. Nyt hypätään longun videonkin tuon kyytiin. On loppupeleissä hyvä, että ei mennyt samaan ruutuun alusvahingossa laitoin Lissan hiilaamaan sitä. Mut se olikin hyödyllistä tässä tapauksessa, niin ei tapahtunut vahinkoa. Mutta mä aloin Sumial tappaa ton, mutta tähän päästään lyömään silloin. Vai päästäänkö sittenkään joltain? Nyt krittaa, kuole jotain. Oho! En mä olettanut oikeesti krittaa, mä vaan toivoin. Yes. Ihan vittu jemmin. Nyt sieltä pamahti level 5, nyt tällekin tulee uusi kyky. Suht puolustava leveli. Ihan hyvä. Rally movement. Tuo on vähän paska. No rallit, en mä oikein tykkää niistä ollenkaan. Ei ole mun juttu.
Siellä on nyt kaksi vihollista tulossa, joten mä voin mennä aika turvallisesti tähän näin ja venata. Ja sama juttu, että mennään näin. Laita El Thunderi ja venata. Ja sitten oli jäljellä vielä tää puoli. Täällä on aika vitusti jengiä nyt. Mut nyt meillä on tällä hetkellä täysin sama määrä junitteja jäljellä täällä mapissa. Ja jos mä haluun käyttää Cordelia, joka on täysissä HP:ssa, niin mun on pakko tappaa ne molemmat bovityypit. Niinku nyt. Ja sitä me lähdetäänkin nyt kokeilemaan. Niin pitkä imeskelijä. Noniin. Ja sitten vielä tämä. Nyt voisi olla melkein Tarjan vuoro. Ei tääkään oikein tee damagea nyt tällä hetkellä silleen, mitä mä haluaisin. Okei, tänne mä saan löytyä useamman kerran. Kokeillaan. Onko tuo mun kritti? Tai että sitä oli auttaisi. 1 HP. No voi ihan vittu. Tervepä terve, Henrik. Täällä on Awakeningin kehissä. No tällä tavalla mä ainakin pääsen käyttämään Cordeliaa. Sillä että me tapetaan itse sillä tää viimeinen bovityyppi. Oho. No se oli kyllä 360. Epäskope. Älä osu! Ei! Mä en halua, että tää menee pieleen tässä vaiheessa. Tää voi mennä pieleen tässä vaiheessa. Ei vittu. Yes! Mut siellä on vielä yksi vihollinen jäljellä, jolla on 1 HP. Nyt, älä tapa. Ei! Ei vittu. Älä. Yes! Noin! Oh, yes. Mä oon kyllä Pepsi tän vuoron jälkeen. Gaius ois voinut kuolla äsken 2 kertaa. Oh, yes. Tuntuu vitun hyvälle. Mä olin ihan varma, että se 60-prosenttinen osumismais osuis. Ei osunut. Tuntuu ihan saatana hyvälle. Vittu Libra saat huono. Sitä ois pitänyt levelaa vaan enemmän. Joo, nyt. Juhlinta pepsit, BRB. No niin, nyt. Nyt nautitaan sitä pepsiä. Vedäs tän Gaiuksen kohdalle. Oh, siellä se meidän selviytyjä poika on. Paitsi että siellä on kyllä nyt uusia haasteita odottamassa. No 4 vihollista, voi helvettiläinen. Nyt vähän nautitaan sitä hyvää. Yeah, boy! Tämä on suhteellisen eeppinen musiikki tähän juoman kaatamiseen. Oi. Tuo tuopillinen olisi voinut maistua vereltä. Mutta nyt se maistuu testosteronilta. Katsotaas mikä täällä on tilanne. Nyt mulla on 1 unitin ylivoima tällä hetkellä jo. Mutta tänne kyllä taisi tulla noit reinforcementtiin taas. Varmistetaan sit vielä, ettei tääkään mitään semmoista hauskaa yllätystä, että joo, toi on ainoa hahmo, kellä on enää super- ja lentäviä unitteja vastaan. Joten tässä on ihan hyvä tilanne. Ja täällä on niin yleisesti ottaen täällä oikealla puolella. Alussa vasemmalla puolella meni tosi paljon paremmin. Nyt se on vaihtunut, että nyt täällä oikealla puolella on tilanne tosi paljon paremmin alussa. Täällä on kyllä vähän enemmän unitteja, 2, 4, 6, 8. Ja tuolla on 6. Se saattaa johtua siitäkin. Katsotaas. Ei vittu, mä en kyllä ylety lissalla.
Ellen mä ala hölmöilemään ja käytän rally movementin, että mä pääsen tänne lähemmäs, että mä pääsen saman tapon tosta noin. Joker veti kyllä nopeen suihkun. Sairaan nopee. Ei vittu, Rally Magic. Mä en noista rallyista oikein välitä, paitsi nyt äsken pääsin just näyttämään, että se toimi tuossa tilanteessa. Mut se, että aamulla pitää olla useampi tommonen rallykyky, että niitä oikeastaan kannattaa käyttää. Koska jos käyttää yhden semmosen, niin ne aktivoituu kaikki samaan aikaan. Ja nyt viimeistellään tää kaveri vaikella. Nää piuhat menee nyt vähän miten sattuu tää, mut täytyy yrittää olla ajelematta niitten päälle täällä tietokonetuolilla. Tää on kyllä niinku tunnetusti tällään piuhasleijeri. Mobiileissa toimii paremmin. Oi voi voi. Ehkä ne on sit Twitchissä käyttänyt niin paljon resursseja siihen, että ne on saanut sen mobiilinetin toimimaan. Ja mitäs me nyt tehdään? Me ei varmaan muuta kuin mennään vaan tonne vähän lähemmäs. Ja nyt yritetään saada tää puoli hoidettua. Täällä on kyllä ihan vitun älytön määrä vihollisia nyt verrattuna siihen, että monta meillä on omia hahmoja täällä. Yritetään hoitaa tää nyt jotenkin se, että me päästäis mahdollisimman kauas itse samalla. Ja saattaa hoitua ehkä helpoiten näin, että mennään tuohon noin ja vetää tunnerilla tää. Tuli muuten just mieleen nyt, että tuolla pari viikkoa sitten julkaistiin se Fire Emblem Fatesi, eli Iffi Japanissa, niin niitten ohessa siellä julkaistiin myös toi Fire Emblem-korttipeli. Ja mua harmittaa ihan älyttömästi, että ne ei todennäköisesti ole tulossa englanninkielisenä. Koska ne kortit on ihan älyttömän hienon näköisiä. Tekis kyllä tosi kovasti mieli yli tilata niitä japaninkielisiä, mutta mitä tekee japaninkielisillä keräilykorteilla? Ei oikein mitään. Tässä tekee kaikki ysiä. Ellei mä mene tänne näin. Ja Skiller Lance. Ja otetaan kans Killer Bovi, jos tarvitaan. Ja mikäs tää rallu on? Tää on Speed. Käytän se tohon noin. Ja mä en pääse tonne noin. Mut mä voin hypätä tonne puskaan. Ja vaihtaa panneen ja hiilata. Nyt noin kaikki viholliset ei pääse hyökkäämään meidän kimppuun. Ja tämä vihollinen kuolee nyt. Tekeekö se damage? Yes! Blokkas! Mitä kortteja se mikä kävi ostamassa? Jotain ihan pelikortteja vai jotain erikoisempia? Tarja pärjää yllättävän hyvin. Oho, väistit onkin. Ui saatana, nyt tuli kritti samanteen. Uhuh. No on kyllä erittäin tyydytty. Se on niinku tyydyttynyt ja Mario. Mario Brothers. Ei vittu, sinne tuli reinforcementteja. Persee. Kuole. Kyllä mä levelin saan tulla, vaikka ei se mitään damagea tehnykään. Ihan hyvä levelenkin kaiken lisäksi. Nyt taitaa olla hyvä hetki lähteä pikkuhiljaa. Kaksi pelaajan peli, mutta siis onko se jotain erikoisempia vai onko ne vaan normipelikortteja? Vai onko se jotain, en mä tiedä, mitä muita kortteja on olemassa. Ai niin, Longulla oli Armor Slayeri. Korkataan se. Tuo generaali ei voi mitenkään osu meihin. Voi vitu lisää, sit ampunut sen 10 damagen firein siihen. Ei sitten. Pitää tulla itse viimeistelemään.
Täydellistä. Tänään on kyllä tullut tosi monta hyvää leveliä. On kautta tullut vaan kuin yksi, missä tuli vaan ihan pari pistettä. On ollut kyllä yleensä ottaen tosi hyvät levelit tänään. Ai niin, se lukkaa Fire vaan Javelin, niin Javelin ei ois tehnyt kyllä tarpeeksi damagea tohon äskeiseen generaaliin. Oman muka. Ja nyt tässä... Oi saatana, tuli krittikan samalla. Toi on siistiä, että tosta, kun toi Sol aktivoituu, niin sen lisäksi voi tulla myös kritikaali, niin tuli ihan hullu damaget ja sain hiilattua. Kasataan heppuja armeijaksi. Okei. Pixel Tactics. Kuulostaa ihan jännältä. En ole kyllä koskaan ennen kuullut, mutta että kuulostaa ihan jännittömältä. Nyt me voitais saada karkuun tai yrittää tappaa kaikki paitsi yksi noista. Ja se taitaa olla se taktiikka, mihin mä pyrin nytten. Otetaan tänne tällainen toi Armor Slayeri ja hyökätään tän kimppua. Sinne meni. No hyvä, jos se mobiiliverkko toimii, niin pystyy ottamaan vähän sitä nautintoa. Okei, no tossa on kyllä jonkun verran sitten opettelemista, jos on noin monimutkainen, että voi tehdä vaikka mitä se yksittäinen kortti. Taitaa olla kyllä melkein parasta tappaa tämä näin. Käytetään Nosferatua nyt, koska jos ne vastustajat hyökkää meidän kimppuun, on muutkin, ne saadaan hiilattua. Aivan, mä en muistanut esitellä tuota Vengeancea. Katsotaan se. Vengeance. Se on helpompi, kun tässä lausut tulee kunnolla. Skilli saatti kertaa 2. Elikkä tällä hetkellä jotain vähän vajaa 40 se mahdollisuus, koska se on 17 × 2. Niin se damage, mitä tää hahmo on ottanut, saattaa... At half. Niin joo, elikkä nyt tässä tapauksessa, kun Tarja on menettänyt 4 HP:ta, niin se pystyy lisäämään 2 damagea siihen sen lyöntiin, jos tää Vengeance aktivoituu. Ja se kuulostaa vähän laimeelta nyt tässä tapauksessa, jos vaikka Tarja on menettänyt 20 HP:ta, niin se voi lisätä 10 siihen. Ja se... Toi... Aktivoitumistodennäköisyys on aika suuri. Vaikka Tarjan skilli on aika paska, mut silti, kun se on kertaa 2, niin se on aika iso se todennäköisyys. Tälleen loppujen lopuksi. Okei, tuota generaalia me ei saada hengiltä, mutta me voidaan saada ehkä tää tyyppi. Katsotaas kumpi. Toi löi meihin 8. Tää löi meihin 13. Mitä jos mä heitän siihen Javelinilla? No se ei kyllä taida oikein olla hyvä lopputulos. Tää on vähän... Tää on hankala kohta, nimittäin Cordelialle voi käydä huonosti tässä kohtaa. Mutta toivotaan, että käy hyvin. Mulla on kuitenkin killer-kammat ekoivattua. Ei tullut krittiä. Ei tullut krittiä. Se meni ohi. Jes. 3 krittimissausta putkeen, tai et en saanut kritikaalia, jotka olisi voinut vaikuttaa tuohon tosi paljon. Ja nyt toivotaan parasta. Okei, hyvä toi hyökkäs Tarjan kimppuun. Eli se vuoro meni käytännössä hukkaan, koska nyt mä saan hiilattua sen kaiken damaken. Oi saatana Tarja, miksi mulla alkaa vähän tota... Housut kiristyy yhtäkkiä, kun se tulee niin paljon kritikaaleja. Se on kyllä... Tarja on pelastanut käytännössä tämän vasemman puolen kokonaan, kun se on onnistunut vetämään näitä kritikaaleja. Ja nyt se vielä onnistui hiilaamaan tämän Nosferatun ansiosta ja sain levelinkin vielä. Aika hyvä leveli, vaikkei magickia tullut. Ei vittu, vielä lisää reinforcementteja. Mä haluun niitä enempää! Katsotaan siellä Tomahawkki. No nyt meillä on tasamäärä jengiä täällä, joten
nyt tää ei enää ole yhtä paha tää tilanne. Okei, okay, Gaius ei kyllä saa oikein mitään aikaiseksi. Katsotaan mikä on tilanne, jos ammutaan vähän täällä näin. Okei, okay, tuo voi ylöidä 13, joten mä vedän ihan varmuuden vuoksi longbowilla ton. Mä en halua, että se pääsee ampumaan takaisin. Ui, sinne meni triksotte. Ja katsotaan sitten. Miten panne pärjää tuot vastaan? Ei kovin hyvin. Tää on lansetyyppi. Okei, tää homma hoituu näin. Sarja saa just sen verran leveleitä, että nyt se onnistuu tekemään näitä tuplalyöntejä. Mutta tehtävän alussa se ei onnistunut vielä tekemään kovin monia unittia täällä. Kiitos, niitä huomaa, että kannattaa kehittää ukkeleita kunnolla. Ja ei vielä jää yksi HP, jos mä teen tälleen. Mä en viitti kokeilla, että mitäs... Että no, kyllä se ehkä kuolee, mutta ei vittu varmana kuolee, jos se on tollahasta kiinni. Nyt varmistetaan se pannella. Mistä pakettiin se? Näin! Joo, ihan jees. Ja sitten tää puoli. Täällä on vaan kaksi vihollista. Mut mulla on oma tiimi aika kaukana. Katsotaan sitten... Kaikilla paitsi vaikealla on nytten... tullut se uusi kill. Sillä mä kyllä haluan sen kanssa. Sitten mä pystyn menee rekruittaa käytännössä minkä tahansa niistä lapsista. Mä varmaan in-streamissä meen. Et nyt tän tehtävän jälkeen mä vaihan peliin. Mä en kyllä tiedä vielä, et mihin peliin. Joten kohta keksitään jotain, mut tän tehtävän jälkeen katsotaan vielä ne supportit ja sit lopetellaan tämä näin. Kokeillaan, miten toi laitais toi elivuusblade ja yritetään tehdä lisällä damage. Okei, kiitos Longo. No se meni hyvin. Ja... katsotaas. Miten nää menee nää? Okei, nyt varmistetaan, että täältä ei tuu enempää reinforcementtei ennen kuin mennään eteenpäin. Okei, nyt noi hemmot lähti eteenpäin. Joten nyt voi olettaa, että niitä loppu niitten reservi. Ja nyt ne joutuu hyökkäämään itse. Eli siinä tapauksessa ei muuta kuin mennään tähän reunalle odottelemaan. Ja mä saatan jopa tappaa vaikealla sen, jolloin saattaa saada sen leveli, mikä sieltä nyt puuttu. Ja silloin joka ikinen saa sen level 5, mikä oli mun tavoite. En uskonut, että mä siihen pääsen, mutta tosi hyvä, jos pääsen. Ai, sieltä tuli kaksi jätkää. No niin. Okei, tää kaveri ottaa damakeen hammerista. Eikö laita se nauttimaan se? Get this. Yeah, I rule. En mä tavallaan, että prinsessi rupee näin myöhään pelaamaan. Koska toi JM-striimi alkaa 10:00 ja en mä haluu vetää niin kun sitä, kun mä pääsin viimeksi dungeonin läpi, niin nyt ei siinä enää hirveesti ole tekemistä ennen kuin alkaa seuraava dungeoni. Niin mä haluan mennä saman tien, että ensi kerran kun mä striimaan Twilightiin, niin sitten mä kans niin saman tien menen sen seuraavan dungeonin keikä, että mä vaan teen jotain valmistelua sen koko striimin ajan. Nytten en mä usko, että ketään kiinnostaa katsoa semmoista. Eikä mä oikein huvita pelatakaan pelkästään valmistelua koko päivään. Ja sit tuli se aikaraja vastaan silloin. Nonnii. Nyt on kaikki noitten ylimääräiset heput tapettu. Ja nyt sieltä taitaa olla näin pelkästään tuo bossi jäljellä. Ei kun on siinä vielä ne kaksi henkivartijaa siinä lähellä. Mut joo, nyt tänne ei enää ilmesty ketään lisää. Tosi hyvä juttu. Sitten ei muuta kuin mennään tonne lähelle ja sitten samalla vuorolla luretetaan joko toinen tai molemmat sieltä, niin saadaan homma käyntiin. Mennään tonne niin kuin
lähimaaston hengailemaan jo. Noin. Ja voitais melkein, koska se on ilmeisesti tota noin... Aivan tuo Valharttikin pystyy menemään sille alueelle. Voi paska. Sillä on miakka. Joten nyt täytyy katsoa, että kuka meidän lansetyypeistä pärjäisi sille. Tää on vähän paha paikka. Sitten voitais mekin kokeilla tota panne tohon noin. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Ja yritetään tällä meidän muulla porukalla sniikata tälle puolelle, koska jos ne viholliset hyökkää nyt tuolta, niin päästään lyömään takaisinkin. Katsotaan hyökkäyksi. Joo, se Valhartti tulee sieltä saman tien itse. Hyvä. Mä arvelinkin, että se ei pysty tappamaan panneen. Minä olen konkuerori asiakunnassa. Tää musiikki on vitu jees. Pitää olla kyllä suhteellisen eeppisen paska kone tai joku selaa, jos kerran chatti toimii ekan kerran puoleen vuoteen. En oo koskaan kuullut noin hardcorea esimerkkiä. Eli se ei oo käytännössä toiminut ikinä missään mun striimissä, mitä mä oon nyt tänä vuonna striimaillu. Kun nyt mä oon tänä vuonna striimannut enemmän kuin mitä mä oon striimannut ikinä aikaisemmin yhteensä. Defeat Commander. Tää tehtävä loppuu heti kun se kuolee. Voitais ainakin mennä vähän tonne lähemmäs. Kokeillaan se. Nyt on 2 HP:tä. Pystyisin hiilaa pannen. Itse asiassa tehäs mieluummin niin. Se on tärkeämpää kuin tappaa tuo 2 HP:nen jannu. Katsotaan kuinka todennäköisesti me voidaan tappaa se. Okei, toi tekee 15. Mä haluaisin kyllä tappaa kans tän. Mä haluan, että se oli joku java-ero. Mitä helvettiä. Okei, en oo kyllä tommosesta kuullut koskaan aikaisemmin. Okei, tuo on mun miakka, eten mitään damagea. Eli sun akkontti oli vaan jotenkin vituilla. En mä ainakaan tos kohtaa saksanut noin kauan aikaa odottaa, mutta... Ei kai siinä mitään. Kellähän me voitais viimeistellä toi? Tässä voitais ensin vähän jekuttaa sitä Virionilla ja ampu Killerbovilla, koska se ei pysty lyömään takaisin nyt. No kannatti kokeilla. Sitten seuraava vedetään... mikä se olisi tehokkain? No periaatteessa Nosferatu. Vetä Thunderin, se voi kritata. Oho, vitu jees, tää meni auttamaan, joten nyt tää kuolee tää vuoroa. Onnistui ekalla yrityksellä. Viimeksi ei onnistunut ekalla yrityksellä. Katsotaan, pystyisikö Gaius tappamaan sen? Katsotaan, pystyisikö tappamaan sen Bovilla? Pystyy! Oi vittu, jees, nyt tulee hyvä! Piu! Piu! Ah, nyt tarvitaan... Noniin. Sinne hävis. Ihan jättävän määrä expaa ja... Gaius, meidän melkein kuollu assassini, saikin meidän bossitapun tästä tehtävässä. Sieltä saatiin solmiakka. Se on sama efekti kuin siinä solabilityssä, eli se pystyy saamaan HP:ta takaisin. Ja Tarja, no se oli kyllä paras unitti tässä tehtävässä. Now. Yes. Joo.
Now. Eikä tuo Valhartti kyllä vielä kuollut. Valitettavasti. What? No mitä siellä tapahtuu? Conqueror, big conqueror, the hell of it. What? Mitäs täällä tapahtuu? Yes. Smoke weed every day. Mun mielipide tosta Excel-luksesta. Valhartti ja Excelus enää tuu hirveän hyvin toimeen. Mutta mitäs nyt tapahtuu? Yes, sir. Elikkä nyt ne rebelijätkät, jotka oli meitä vastaan, niin ainakin iso osa niistä tuli nyt meidän puolelle, kun me hakattiin toi Valhartti kertaalle ja niille selvisi se, että se Yen Fei oli käytännössä pakotettu olemaan ton Valhartin puolella. Niin meillä alkaa olla etunut tässä sodassa. No kyllä, ne on niitä Yen Fein äijää. Milady. Ja nyt se seuraava tehtävä taitaa olla se. Joo, se on tuon linnan sisällä. Eli siellä päästään tappelemaan sitä Excelusta ja Cervantesia vastaan molempia. Mut ensi kerralla me varmaan mennään ensimmäisen kerran semmoiseen tehtävään, mistä saa jonkun niistä lapsihaamoista mukaan. Ja se varmaan tulee meidän tiimiikin messiin. Okei, toi emy on edes mitään niitä stattiboostia itemeitä. En jaksa mennä hoitaa tuota. Ja. Joo, ei kai sinne sen kummempia kuin että tuota. Katsotaanhan vielä. Katsotaanhan vielä nämä näin. Hei. Yes. Mikä on ribald? Wow. En koskaan kuullut tuota sanaa. Huh? Yeah. That was amazing. Mä en pysty mitenkään samaistumaan tähän kirjakeskusteluun. Ei vois vähempää kiinnostaa. Yes. Hey. Huh? Fuck all. Yes. Mitä vittua? 1/37 kirja. Noin ainakin vähän nopeammin tullut kuin Game of Thronesia näköjään. Illuminati, ei jumalauta! Right. Onneksi on toi MLG soundboardi tuossa auki. Pay attention. Ei helvetti. Nautin naisen kättä. Sitten kun ottaa kädestä kiinni, niin kuuluu. Why, thank you. Täytyy ensi kerran käyttää enemmän näitä. Ampuu, Virjoni ampuu sille jouskarin, niin sitten kuuluu. Yes. En mä tajunnut käyttää noita tässä. Tän striimin aikaan, tarkkaan tän pelin aikaan kunnolla. No. No.
this woman. Baby, baby. Että Tarja ja Staali. Mä en muista yhtään, mistä nää puhuu. What? Mikä on fig? Varmaan joku ruokajuttu. Nice juicy fig. Aha, joo. Yeah. Hei. Pretty much. Joo. Oi, joo, joo. Joo, tää toi jotain ruokaa ja sit tuntuu kivalle ja... Tänne katsotaan kaiukseen panne vielä. Jep. Whiskers. Hei. Nice. Voi vittu. Stop. You. Mm-hmm. Oh yeah. Okay. Right. Right. Yes. Very sweet, if you know what I mean. Hello. Yeah. Sugar. Jep, jep, karkit maistuu ja silleen. Nonni. Sitten tallennella. Ensi kerralla hoidetaan ainakin joku niistä rekryittausmissioneista ja mennään sitten varmaan myös eteenpäin. Ei sinne sen kummempi.